No niin, päivä. Nyt se on konttoripäivä ja on kun uutisten lukija tässä tälleen nänikkästi. Niin nyt on sunnuntai siis. 28. päivä se on. Miten se on? Niin on. Toinen kännykkä piti ottaa tähän toinen kuvo. Niin jos tällä nyt pystyisi taskulaskinta edes käyttämään. Kyllä. Jos tarvii, mutta nyt puhutaan näistä hallin laajennuksen kustannuksista ja yritän vertailla vähän perinteiseen rakentamiseen. Minä aamulla googlettelin hyvin neutraalisti ja puolueettomasti niin noihin kaiken maailman hintoihin, mitä nyt raatakaupasta ostetaan. Mutta tässä on kaikki plus hitsauskone, niin on pientä tekstiä. Niin mitä oli kuluja ja en kaikkia läpi, tässä on niin paljon juttuja, mutta lähinnä nyt ensin puhutaan noista elementtihinnoista. Ihan piti tarkistua, kun täältä nämä hinnat laskin yhteen, miinus ikkunat. Ikkunat oli nimittäin aika kalliit. No oma valinta, mitäs otit semmoset. Ja sitten laskin paljonko tässä tuli neliöitä. Ja sitten sillä sen neliöhinnan, niin en edes muista paljonko se oli, mutta yli 40 pitkän matkoa oli. Ja sitten mä ajattelin, muistinko mä väärin, että 30 neliö. Ja sain kaivettua tuolta sähköpostista sen Nikloksen tarjouksen. Niin se oli oikeasti tasan 30 neliö oli tämä seinäelementti, mitä on päätyissä ja tässä pitkällä seinällä. Toki siinä on myös hukkapala. Sitten tuo 32 € neliö on tuo, mistä on tehty väliseinät ja tuokin vessan seinät, kun se on paksumpaa. Vaikka kaikki on PIR-elementtiä, mutta kun piti saada se puolen tunnin paloluokka sille, niin se vaatii sen paksuuden. Ja kattoelementti oli yllättäen halvempaa, mutta 29,8, eli käytännössä 30 neliö. Eli en minä väärin muistanut, kun minä olen puhunut sitä 30. Mutta sen verran on hinta muuttunut sille, että silloin kun minä tähän halli itsensä tilasin samasta paikasta, niin ne oli silloinkin sen 30 tai jopa vähän alle, mutta ne oli rahteineen. Väitän näin. Tai sitten taas muistan väärin. Mutta nyt täällä on rahtia 2290 ja tulloinhan sitä kun Puolasta lähdetään tuomaan, jos nyt ei kuulu kerta hintaa. Ja sitten tuossa on 3 erilaista elementtiä, niin pientoimituslisiä on jokaiselle niistä 1500 yhteensä. Ja aika kallista lystiä tehdä pieniä. Että en nyt osaa sanoa, pitäisikö tässä tuijottaa nyt tuohon 30 hintaan vai siihen, mikä siitä kaikista tullut. Mutta se oli ehkä 44 €. En perhana mihinkään kirjoittanut sitä ylös, mikä siitä tuli. Niin. Minä olisi lasken vielä. Hetkinen. 43,6 € neliö tuli tuolle, jos ottaa niin kuin ne kuluineen. Ja siinähän on myös kaikki listat, tai ei kaikki, kun minähän tietätin sitten niitä muita muuallakin, mutta kyllä siihen olevinnaan tuli niitä kaikkia tiivisteitä ja listoja, ja ruuvit tuli tietysti mukaan. Mutta se siitä, ne laskutti 3 erässä, että ensin oli niinku semmoinen vahvistusmaksu, ja se oli aina 33%. Joten niin silleen 3 osaan jaettuna se meni kuitenkin. No sitten täällä on mursketta on mennyt 1300 €. Ja niin ja nuo hallin runkotarpeet on 2302. Sitä on varmaan toinenkin. Eiku tuossa on heti toinen lasku, 945. Vähän yli 3 tonnia on nuo rauhat. Hukkoa tuli kyllä yllättävän paljon noista pitkittäispalakista. Betoni 2500, lattialämmityssysteemi 1280. Mikähän tuo oli? Kokkolampi toiminimi. Ei sano mulle mitään. Mitähän teillä olisi isoja lukuja käydään läpi vaan. No Viinamäen sähkö. 2651 € sähkötyöt. Ja ovet, Findorin laskuja on teillä. Tuolla eka lasku. 4330 ja
toinen on 2310. Nämä on siis alvittomia hintoja sitten kaikki. Ja rakennusliike Soininen Oy on tuossa 5000. Ja tuolla on toinen, niin silloin sitä lupakuvista. Ja onkohan tässä muuten rakennusluppoa ollenkaan? Kyllä se jossain vilahti. Se ei ole. Mutta kuitenkin lupakuvat ja suunnitelmat 2300. Ei kun 1700. Mikäs tuo toinen? Joo. No eipä näistä nyt kostu sen enempää kuin putkityöt 1888 €. Oliko se noin vähän? Tai sitten minä muistelin verollisia hintoja. Mikä nyt tärkeintä tässä, niin 52 496 € on tämä rakennus nyt tässä, plus vero, plus arvonlisävero. Mitäs se tekee, kun jaetaan sen tuolla neliömäärällä? 52 000 pyöristetään 500, jaetaan, tässä on 94. 583 € neliö. Joo, se on vähän tai paljon tai siltä ja väliltä, en tiedä. Tähän hankkeeseen sisältyy tuo hitsauskone, tuo Kemppi, niin se on tiellä se 7800 sitten. Niin sitten tulee 60 300 pyöristettynä muutamalla eurolla koko hoito. Ja sitten siitä kun sitä tukkee suop, kun vaan tietäisi milloin suop, kuulemma saattaa mennä aika kaava yksi asiakas vähän vihjasi, että hänelläkin oli haossa niitä. Mutta se oli tasan 24 000, mikä tulisi takaisinpäin sitä rahaa sitten. Mutta sittenpä on mielenkiintoista, kun minä rupesin vertaamaan näihin perinteisen menetelmän rakentamiseen, niin minä arvioin niin, että jos haluaisin samanlaista yhtä hyvää seinää tai yhtä huonoa, niin minä panisin 150 villan, eli 6 tuuman runko ja tuumanen tuulensuojalevy, se runkokarhu leijona vai mikä hitto se on, runkoleijona, niin niistä tulisi semmoinen U-arvo, kun minä oletan tuon nyt olevan tuon uretanin elementin, niin villa on 12 € neliö. Se runkoleijona on myös 12 € neliö, alvittomia hintoja nämäkin. Kipsilevy sitten sisäpuolelle 5-7 € neliö. Mä laskin tuolla jotain, minä panin 6 sen sitten keskiarvolla. Ja ulkoverhouspaneeli, semmoinen pohjan maalattu, niin 20 neliö jäpsille. On muuten yllättävän kallista se pinta siinä. Niin näistä tulee 50 neliö. Ja höyrysulkumuovi on tarkoituksella jätetty pois, koska se nyt on varmasti niin halpoa, että ihan turha edes laskea sitä. Samaten joku aluskatekki ei varmaan paljon maksa. Ja sitten laskin runkotarpeita, niin 4 € metri, jos olisi tuommoinen lujuusleimattu lankku, kutoslankku, niin se menee aika lailla yksin, kun siihen tulisi 600 jaalla runkotoloppa, niin tämä tonnin maksaisi niin kuin nuo pystytolopat. No itse asiassa sinne, tuonne tulisi pikkusen, toiseen päätyy ei olisi tullut. No se pikkusen menee yli tämä raatarunko, mutta ei paljon. Ja tässähän oli niin, että 3 tonnia noin karkeasti oli raatarungon arvo ja 2 tonnia oli kaikki, mitkä tuli katolle ja tonni oli kaikki, mitkä on pystyssä. Ja minä laskin, että arvio olisi, että jos tähän tulisi kattotuolit olisi tullut sitten, niin ne olisi ollut 2 tonnia, 100 kappale suurin piirtein. Mutta sitten olisi mennyt vielä lisäksi, yllätys, niin ruoteisiin olisi mennyt 2 kertaa 350 €, kun sitten kipsilevy, kun olisi tullut tänne alapintaan, niin pitää siihen panna harvalaavoitus sitten sillekin kipsilevylle. Niin periaatteessa se on niin kuin melkein sama asia, kun laittaisi 2 kertaa ruoteet. Niin tuli 700 ruoteesta ja no kattopeltiä ei tuossa nyt oikeastaan, tonni menisi kattopeltiin. Mut. Katossa ehkä ero isompi vielä kuin seinässä. 41 € on laskenut tuossa, että olisi niinku tuo katon runko, eli ne lauvat ja kattotuolit. No onhan se kyllä aika paljon.
itse asiassa. Sitten tulee, se on tuplasti enemmän mitä tämä rautarunko. Ja sitten vielä villat siihen päälle ja kipsilevyt. Mutta hinnan ero on mitä on, ja jokuhan voi löytää tavaroita halavallakin, mutta sitten se työossuus, niin se on muuten aivan hillitön se ero. Että siinä ei kyllä, on kyllä vaikea arvioida kyllä, mutta kun nuo elementit ei ole, ei tuossa edes näy yhtään elementtiä tuolla, niin ei ole millään tavalla hittaita laittoja. Ne on niin nopeita laittoja, että ei varmaan oikeastaan mikään työvaihe perinteisessä rakentamisessa ole yhtä nopeita. No joku harvalaavoitus varmaan on yhtä nopeita, niin kuin vaikka ruoteihin laittokin. Mutta sitten kun on niin moneen kertaan ruvetaan laittamaan, tosiaan tuohon pystyröngon hintaan laskin myös ylä- ja alasidepuu, totta kai. Ja tulihan sinne sitten se runko tuollekin puolelle, mutta onhan tässäkin runko, toki tuolla puolella, tuossa väliseineen vasten. Mut mihinkäs minä jäin? Niin, no kuitenkin niin, runko pystyyn. Tuulensuojalevyä naplooma ulkopuolelle. Hirveätä naalla. Tietysti jos olisi semmoinen kunnon naala, jolla ampua huopakattonaaloja, niin avittaa. Sitten sinne tullaan vielä koolaus, se muuten puuttuu. Sitten niin tullaanhan tuulensuojalevyyn päälle laavat, jopa 2 kerroksessa. No se ei nyt paljon maksa. Kuitenkin niin, niitä löytyy lisää niitä kuluja. Ja aina 1 työvaihe lisää. Ja sitten kyprokkia sisäpuolelle ja kittoako vai ei. No en olisi varmasti kitannut kyllä, jos olisin ruvennut. Olisin varmaan ottanut semmoisen reuna ohentamattoman levyn. Niin kuin laitan tuohon niin väliseinään, kun piti laittaa. Niin. Sitten pitäisi muolata ja kattokin muolata. Ulkopuoli laavottaa ja muolata. Hirveästi semmoisia työvaiheita. Ja se muovin laitto ehkä hankali, jos yksinään tekisi. Tosi haastava olisi. Joo, en osaa sanoa paljonko olisi tullut maksamaan koko hoito, mutta perinteisellä rakennusmenetelmällä. Mutta kyllä olisi aikaa mennyt ihan hirveän paljon enemmän. Mutta ei se olisi nyt koko hinta, kun on se 50 000 vähän reilu. Niin ei se olisi kyllä paljon merkannut. Se on niin pieni osa tuosta hinnasta, tuo seinähinta ja rungon hinta, kun on kaikkea muuta, nuo ovet ja lattia, perustustyöt ja muihin niin palkat, mitä tässä nyt oli, ja putkityöt ja kaikki nehän olisi kuitenkin tullut ne samat. Ei jos tuossa loppulaskussa kyllä, ei varmaan olisi ollut kuin joku 2-3 tonnia tuo hinnan ero. No tietysti ullakolle tai tuon laipioon olisi pantu villoa tuplakerros, tietenkin niitä puhallusvilloa lisäksi. Niin, silleen kerkesin jo ajatella, että olisipa kallista rakentamista, mutta ei se nyt koko summan rinnalla olisi merkannut juurikaan mitään. Mutta minä olen hirmu tyytyväinen tämmöiseen seinärakenteeseen ja kattorakenteeseen, varsinkin kun tämä on uretani-elementtiä eikä villa-elementtiä, niin tämä ei kastu. Vakuutusyhtiö ukotti, kun kyseli aina, että onko mitään suojausta, että jos tulee putki, vuoto tai tämmöistä, niin minä sanoin, että elä höpöitä joutavia. Täällä vaikka olisi 0,5 metriä vettä, niin ei merkkaa yhtään mitään. Laskoo ne viemäriä sillä siis. Siinä mielessä hyvä. Ja sitten ei ole mitään onkaloita seinissä, missä hiiret vilistäisi, eikä myöskään ole sitä ullakkoa ollenkaan, missä hiiret olisi siellä koko ajan. Saisi olla loukkuja virittelemässä. Niin kuin talossa tuolla. Ei niitä nyt paljon ole, mutta joka syksy varmaan 5 hiirtä sieltä suopii. Se on aina syksyllä. Niin. Semmonen. Mutta eipä siinä ollut rahtihintoja kyllä toisaalta tuolle villalle ja noillekaan muille rakennustarvikkeille, mutta eihän niille paljon tuliskaan, kun ne olisi kenties tuosta Kouraavasta tilattu, niin aika lähellä on. Että tosiaan nuo uretani-elementit tuli Puolasta. Ja sitten mitään pientoimituslisiä ei olisi ollut ollenkaan, kun sehän on tuommoista
otetaanko montako pakettia villoa tai montako levyä tuulileijonoa, niin ottaa sopivan määrän. Ja samaten runkotarpeita. Mutta vaikka ei olisikaan halvempaa tuo elementti, niin kyllähän minä tuosta tekisin. Sehän tässä nyt on ihan selvä juttu. Juu. Eli 60 tonnia. Miinus hitsikone. Mitenkä laskuako se siihen vai ei? Ja 24 tonnia avustusta tullut. Ja sitä olisi jo haettu, mutta kun joku käräytti tuosta hätäpoistumistieopasteesta, että eivät kelepo ennen. Nyt on se homma hoidettu. Mutta ei ole vieläkään päästy hakemaan siis sitä avustusta. Että pitää odottaa se lopputarkastus, joku pöytäkirja, mikäpä liekkää, että se on niinku ihan viimeistä nimeä vaille valmis on, niin sit sen jälkeen. Mutta eipä sille mikään hätää. Tässähän on oppinut elämään jo ihan ilman niitäkin avustuksia. Semmosta. Ei muuta. Heippa.